Erittäin hyvää keskiviikkoiltaa kaikille. Meikäläisen nimi on Tärppi TV. Ja tosiaan meikäläisen ensimmäinen video. Kello on jotain yli 8. Tulin nyt tänne tämmöiselle pienelle suolammelle kahtomaan, että jos alkaisi syönnillä olemaan. Eiköhän me pidemmittä puhetta aloitella, laitetaan vehkeet kassaan. Tää? Ota mitä ihmettä. Kun jeesustelemaan tämä virveli nyt meikäläisen kanssa. Tuo lähti tuo virveli huostamaan väärää ihmistä. No ei. Ei vaan nyt semmonen fiilis, että jaksas se enempää näitä sotkuja tai näitten kanssa vässelyjä. Katsotaas mikä viehen laitaas. No täällä mulla on jikejä enempi. Ehkä en vielä näitten kanssa olla pelleilemään Tässä ei nimittäin aivan hirveän syvää ole. Jos lähdettäis tämmöisellä perinteisellä Mepsin tyylisellä kokeilemaan. Kyllä mä voisin tällä lähteä. Nämä Mepsit tai tämmöiset lipat, nämä on oikeesti omalla kokemuksella aika toimiviakin vieheitä. Se on siinä. Nyt lähdetään kokeilemaan. Nakataan sinne. Katos tuon. No niin. Sieltä se tulee. Nyt ehkä nykäs. Nyt varmaan nykäs. No ei tuo kyllä ollut mikään. Hei nyt kävi. Oli tuostankin. Juu, en kyllä enää pelleille, tuo oli kyllä oikeesti kala. Ei vaan tarttuna kiinni. Sieltä se mepsi tulee. Kylläpä nakata uudelleen tuonne laittoon. Tuo aika jackpotti kyllä oli, mihin mä tuon nyt soin. Hei, onko mulla kalaa? Tän kaasilla tarttu tuo. On hirveän monen risu. Tää on niin rauhoittavaa tämä kalastaminen kesäiltoina. Tosin muita kohtauksia lukuun ottamatta. Tuleeko sitä kun mamelukikalaa vai joku Loch Nessin hirviö olevinna? No ei nyt sen. Mutta olisi joku kiva kokoinen hauki. Semmonen kyllä kelepaa, ei siinä. Kokeile nakata vielä tuo. Noniin. Nyt on kala. Karkasta. Ei karan, mulla on kala. Tää on joku pikkunen. No niin, tämä kyllä me pyöstetään takas. Ihan pikkunenhan tämä vielä. Elää nyt! Elää, hyvää ei kalaa. Tämmöinen hauki. Joo, päästetään pakatiaista. Saahan tämä lähteeköhän tämä? Kyllä tuo. Pääseehän tuo. Kyllä se pääsi. No niin! Päivän tai illan eka hauki.